pienen liikenneteknisen pysähdyksen ja matka jatkuu noin 10 minuutin kuluttua. Junasta ei saa poistua. Joo, elikkä mä oon Pikkaraisen Topi, 16 vuotta ja toiminut tässä yhdistyksessä 6 vuotta erilaisissa tehtävissä, eli aina siitä suunnilleen 11-vuotiaasta asti. Tällä hetkellä asiakaspalvelijana ja asiakaspalvelun vastaavana toimin näissä yhdistyksen junissa. No, työhän on nimenomaan asiakaspalvelua, eli myydään asiakkaille lippuja, opastetaan kysymyksissä ja tarvittaessa sitten neuvotaan muissakin asioissa ja hoidetaan tätä niin kuin yleistä järjestelyä, että homma toimii. Tuleeko tässä työssä vastaan paljon niin kuin hankalia asiakkaita vai onko yleinen ilmapiiri on varmaan aika hyvä? No, yleinen ilmapiiri asiakkaiden kanssa on kyllä oikein hyvä. Että aina välillä tulee jotain ongelmatilanteita, mutta niistä selvitään aina puhumalla, että ei mitään sen kummempia ongelmia. Kättyy toisella kertaa. Takaisin työssä on varmaan erilaisia junia ja erilaisia matkoja, niin onko sinulla jotain matkaa, mikä sinulla olisi erityisesti jäänyt mieleen? No, ei nyt erityisesti mieleen, mutta Kaskisten reissusta tykkään. Seinäjoelta Kaskisiin, niin semmoinen ihan rento pätkä hienoa rataa ja sitten Kaskisissa on aina mukava käydä muuten vaan. Mites tämä Porvoon rata? Te olette vissiin viime kesänäkin käynyt täällä näin, niin onko se tykännyt tästä Porvoon radasta ja näistä matkusteista täällä vai? Joo, no Porvoos käynyt tosiaan nyt kahdesti tämä mukaan lukien. Tämä on vähän niin kuin ajo siinä, missä muutkin, että ihmiset tietenkin eri puolilla Suomea on vähän erilaisia, mutta kyllä kaikkien kanssa on ainakin tähän mennessä tullut toimimaan. Osa vaunut menee TK:n perään ja osa menee Pekan ja Karjaan. Tämä viime vuonna. Onko tämä työ sun mielestä kauhean kiireistä vai niinku, onko tässä semmoisia hetkiä, että saa vaan olla? No tietenkin, jos tässä on paljon matkustajia junassa, niin ei lipunmyyjä jouda hirveästi huilaamaan, jos ei ole paljon lipunmyyjiä. Että sinä saa melkein aina joka aseman välin jälkeen kävellä junaa ja palvella asiakkaita, mutta kyllä niitä huilaustaukoja sitten tulee aina välillä. Että tietenkin sitten määräasemalla voi olla taukoa enemmän. Tässä junassa on lipunmyyjien lisäksi ollut myös matkamuistomyyntiä. Niin, onko sä osallistunut semmoiseen ja mitä sä ajattelet siitä, että onko se niinku helppo myydä asiakkaille tavaroita niinku osastolla vai onko se helpompaa, että ne tulee tänne matkamyyntiosastolle itse ostamaan? No, siitähän mä oon homman käytännössä aloittanut, eli matkamuistomyynnistä, ja se hoituu oikeastaan sillä tavalla, että täytyy vaan olla hyvät myyntipuheet. Kyllähän hyvät tuotteet sitten myy ilman puheitakin, että kyllähän se on ihan yhtä tehokasta oikeastaan paikallaan ja täällä, että riippuu vähän ajon luonteesta ja muusta, että se on ihan yksi tärkeä osa tätä asiakaspalvelun kokonaisuutta ja tätä niin kuin matkan tekoa. Osaatko sanoa, että kuinka paljon teillä tulee tuottoa matkamuisto myynnistä vai tuleeko tietysti suurin osa tulee lipuista? Mutta en nyt osaa tarkkaa rahamäärää sanoa, riippuu ihan siitä, että millaisella ajolla ollaan ja paljonko on aikaa käytettäväksi siihen matkamuiston myyntiin. Että kuitenkin huomattava osa tuloista tulee lipuista, että tietenkin matkamuistot on myös matkustajille tärkeä osa sitä palvelukokonaisuutta ja se on sitten taas yhdistyksellekin ihan positiivista mainosta. Onko saanut hyvää palautetta paljon tässä työssä vai onko tullut niinku huonoakin kommentteja vastaan? No, pääasiassa on kehuttu asiakaspalvelutaitoja ja tätä ihan yleistä hommaa, että on hieno harrastus ja näin edespäin. Nyt ensi viikonloppuna on Suomen Rautatiemuseolla Rautatiemuseon päivät, niin onko osallistumassa sinne ja minkälaisissa hommissa? Varmaan lipunmyyntihommissa ja tosiaan näillä näkymin osallistumassa. Että Karjaa junissa varmaan aamulla ja sitten iltapäivällä Riihimäellä ja museolla. Minkälaisella kalustolla sinne ollaan menossa, kun nyt tällä kerralla meillä on mukana 8 puukoristvaunua ja höyryveturi? Karjaa junissa on mukana meillä 2 teräskoristavaunua, joista toinen on ravintolavaunu. Ja sitten muut on näitä meidän puukorisia vaunuja. Sitä aamulla vetää toi VR-veturi 1021 eli Rulla-Pekka.
iltapäivällä vetää sitten tää 555 eli Prinsessa. Okei, okay. Kiitos haastattelusta Tomi Mikka. Kiitoksia. Ja toimin tänään täällä Porvoon museojunissa matkamuistomyyjänä sekä sitten täällä matkatavaraosastossa lastenvaunujen vastaanottajana ja pidän niistä huolta. Tehtävänä tosiaan olisi myydä mahdollisimman paljon matkamuistoja ja huolehtia, että kaikilla on ensinnäkin turvallista täällä. Meillä on matkamuistoja lähes kaikilta hintatasoilta. Löytyy postikortteja, jotka menee kolikkohinnoilla, eli 50 setin kappalehintaan, mutta meillä on tänään tarjous, että eurolla saa 3. Sitten kun lähdetään pikkasen kalliimpaan luokkaan, niin on postimerkkejä, ihan meidän itse suunnittelemia ykkösluokan merkkejä. Löytyy pikkujumboa, joka meitä tällä hetkelläkin vetää, ja sitten löytyy lättähattua. Okei. Sitten meillä on kirjoja paljon ja sitten meillä on mukeja pikkujumbokuvituksella. Ja sitten oma henkilökohtainen suosikki on tämä tulitikku Aski. Valmistajalupaa vähän enemmän kuin normaalisti, eli 1001 tikkua. Ja tämän hintalaatusuhde on aivan täydellinen, nimittäin jos miettii 45 tikun pientä askia, minkä saa kaupasta, se maksaa semmoisen vajaan euron, mutta tämän reilun 1000 tikun askin saa 15 eurolla, joten hintalaatusuhde on aivan täydellinen. Joo, kuulostaa hyvältä. Onko teillä ollut paljon asiakkaita nyt tässä menomatkan aikana? No, täyttöaste on ollut noin 90%, että jokaiselle penkille on mahtunut matkustajia, mutta ei ole tarvinnut myydä seisomapaikkoja. Ja täyttöaste on erittäin hyvä ja ei ole aivan täynnä, mutta tilaa on. Joo, eli sopivasti täynnä niin sanotusti. Matkamuistomyynnissä on se kiva puoli, että tässä pitää paljon enemmän tehdä sen eteen, että saa myytyä, koska matkamuistoja ei tarvii kaikkien ostaa, mutta lippuihin riittää se, että on hyvä asenne ja hyvä laskutaito, koska lipun ostamisessa siinähän ei vaihtoehtoja oikein anneta. Joo, se on ihan totta. Kummassa työssä on kiireisempää, onko tämä vähän rennompaa? Kyllä se on lipunmyynti, tämä on paljon rennompaa. Tällä matkallahan meillä on mukana nyt 8 vaunua, joista yksi on konduktöörivaunu ja muut on matkustajavaunu. Onko tämä oikein? Joo, osaatko kertoa jotain tästä vaunusta, mistä me ollaan nyt? No, tämä on tämmöinen kuin EFI 22380 50-luvulta ja tämä on siis yhdistetty matkustaja- ja konduktöörivaunu. Eli tämä on normaali, olikohan nyt 60 paikan, en osaa sanoa, 60 paikkaa ja sitten tässä rahtiosasto, missä me nyt ollaan. Ja täältä löytyy konduktöörikytti myös. Joo, noi taitaa noin koukut tuolla katossa olla, onko ne polkupyöriä varten? Polkupyörille joo, tuossa takana itse asiassa näkyy paremmin kuin on koukut.
ja sitten on tota noin, niin laitettu nahkareen meillä rengas paremmin kiinni. Joo, okei. Okay. Milloin tämä vaunu on viimeksi ollut niinku semmoisessa vakituisessa liikenteessä, osaatko sanoa? Nyt mä en aivan varmaksi mene sanomaan, mutta semmoista 78-vuotiaista. Okei. Okay. Onko tämä ollut niinku perinteisesti niinku pikajunavaunussa vai minkälaisia junissa tämmöisiä vaunuja on käytetty? Varmaan jossain pitkämatkajunissa joka tapauksessa. Joo, lähinnä kaukojunissa. Lähiliikenteessä on sitten erikseen ollut myöskin puuvaunuja, mutta niissä on kärnipäikit ja muuta. Niin, niissä on hoitunut matkatavaran kuljetus eri tavalla sitten. Saapuu Kiijalaan. Noniin. Ensimmäinen pysäys. Seuraavat pysäyspaikat on sitten Haksi, Hinthaara, Nikkilä, Kerava ja Tikkurila. Helsinkiin saavutaan noin parin tunnin kuluttua. Noniin. Kiitos haastattelusta, Urho Joki. Kiitos.